Moi. Ollaan eduskunnan lehtisalissa ja yleensäkään täällä ei ole printtilehtiä lukemassa muita kuin meitä boomereita, mutta nyt on vielä kivempi, kun täällä ei ole ketään muita kuin minä. Viime aikojen uutisia. Venezuelassa taas yksi kommunisti tai sosialisti, mikä on varastamassa vaalit. Samaa mitä Putin Venäjällä, Lukashenko, Valko-Venäjällä, mitä Nikaraguassa ja muuta. Nämä vasemmiston vanhat sankarit, kun vielä laittaa Irania, Syyriä ja poiskoria. mikä niitä yhdistää? No se, että ne on suomalaisenkin vasemmiston parhaita kavereita Israelin vastustamisessa. Toinen päiväkohtainen asia. Vankeja vaihdettiin Venäjän ja Lännen välillä. Ajatelkaa, Venäjä on sellainen terroristivaltio, että se viattomia ihmisiä ulkomaan kansalaisia, omia kansalaisia panee vankilaan, jotta se voi vaihtaa ne sitten saadakseen kotiin salamurhaajan Saksasta, siis oman salamurhaajan ja valehenkilöllisyyksillä esiintyneitä vakoja muista maista. Että sellainen maa. nyt mitä tulee kotimaan uutisiin. Kesällä joka mediassa on ollut uutisia siitä, miten sellaiset virastot, joihin kohdistuu säästöjä, sellaiset järjestöt, joihin kohdistuu hallituksen säästöjä, sellaiset sosiaalietuudet, joihin kohdistuu säästöjä, niin uutinen on ollut se, että nämä järjestöt, virastot, laitokset, ihmiset vastustaa näitä säästöjä. Onko se joku uutinen? Musta olisi uutinen, kun joku järjestö tai virasto tai laitos sanoisi, että joo, hyvä, että meiltäkin vaaditaan säästöä. Oletteko muuten huomannut, että aina kun tehdään säästöjä ja ne, joita ne koskee, niin aina ne sanoo, että joo, lyhyellä aikavälillä tämä kyllä jotain säästää, mutta pitkällä aikavälillä tästä tulee vain lisää kustannuksia. Ja aivan vastaavasti, aina kun johonkin vaaditaan lisää rahaa, niin nämä tahot, jotka sitä vaativat, sanovat, että joo, nyt tämä vaatii lisää rahaa, mutta pitkällä aikavälillä siitä tulee säästöjä. Tämän huomioon mä oon tehnyt, voi olla, että tämä on vähän kyynisen miehen puhetta, mutta kattokaapas tarkkaan. No mennään sitten vähän näihin kesän uutisiin. Nimittäin Johanna Vuorelma, politiikan tutkija, Helsingin Sanomissa haastateltu 13. päivä heinäkuuta ja sanoo rajaturvallisuuslaista seuraavaa. Osa päätöksen taustalla olevasta tiedosta on luottamuksellista tiedustelutietoa, joka ei ole kansalaisten ulottuvilla. Sitaatti kiinni. Puorema on väärässä. Se rajaturvallisuuslaki on perusteltavissa täysin julkisella tiedolla. Sillä tiedolla, että Venäjä on käyttänyt kolmansien maiden kansalaisia häiritäkseen, horjuttaakseen Suomea, puskenut heitä Suomen rajalle – ja se julkinen tieto, että Venäjällä on kyky päivissä tai viikoissa työntää Suomen rajalle satoja tuhansia näitä niin sanottuja turvapaikanhakijoita. Ei hän tarvita mitään tiedustelutietoa. Toinen haastattelu Hesarista 23.7. poliittisen historian emeritusprofessori Kimmo Rentola. Hän taas on mielestäni oikeassa. Hän sanoo muun mm. muassa seuraavaa. Sitaatti. Ja vaikka Putinin Venäjän kanssa ei olisi tällä hetkellä mitään neuvoteltavaa, Venäjä ei katoa. Sen kanssa on elettävä vastedeskin. edeskin. Poliitikkojen kannattaa yhä hillitä turhaa uhoa. Keskisormea on yksinkertaista hölmöä näyttää. Venäläisten yleisellä demonisoinnilla ei voiteta mitään. Sitaattikin. Vaikka mä arvostelen Venäjää, kuten äsken, ja Venäjän nykyhallinnon kauheita tekoja, niin mä oon samaa mieltä ei Suomessa tarvitse Venäjälle uhota, vaikka me ollaan nyt NATO-jäseniä. Ja tämmöisellä uhoamisella mä tarkoitan esimerkiksi Iltalehteä 27. päivä tätä heinäkuuta. Nythän on siis jo elokuu, perjantai, elokuun toinen. Tässä nimittäin on lööpissä, valiko tämä etusivu, tämmöinen juttu. Suomi pystyisi upottamaan Venäjän armeijan mutaan. Tarvitaanko me todella tällaista uhoa? Ei mielestäni. Mun mielestä Kimmo Rentola on tuossa ihan oikeassa. No, mennään sitten näihin päivän, päivien lehtiin. Nimittäin, kun mä olin nuori kansanedustaja, niin täällä lehtisalissa legendaarinen keskustan puheenjohtaja, pitkäaikainen ministeri Johannes Virolainen istui tuossa ja ääneen luki lehtiä. Tarvitaan sitä, että hän kommentoi lukemia juttuja. Ja minä nyt sitten otan virolaisesta mallia. Tässä on viime keskiviikon Helsingin Sanomat, 3.1. heinäkuuta. Ja täällä esimerkiksi sanotaan, että paperittomien hoitaminen ei ole ongelma. Kyse on siis siitä, että kun ihmiset ovat laittomasti Suomessa, niin tulisiko heille tarjota terveydenhuollossa muutakin kuin minimi, eli kiireellinen apu. Mun mielestä ei pitäisi ihan periaatekysymyksenä. Jos ihmiset on laittomasti Suomessa, mehän haluamme, että he poistuvat maastamme. Ja sillä ei ole mitään järkeä, että heidän terveyspalvelujaan parannetaan yli sen minimin. Ja nyt hallitus aikoo palauttaa minimiin, jonka muistaakseni Marinin hallitus sitten jätti, niin kuin, paransi heidän terveyspalveluita. Eri asemassa on tietysti lapset, raskaana olevat ja niin edelleen erityisryhmä. Sitten tässä keskiviikon Hesarissa. Tämän on pakko olla tärkeä juttu. Tässä on aukeema. Siis aukeema mistä? No siitä, kun tämä Orpon hallitus meinaa semmoisen kauheuden tehdä, että meinataan tämmöiset päiväkotikohtaiset yhdenvertaisuussuunnitelmat, siis pakko laatia sellaiset, niin se meinataan lakkauttaa. Se on ollut voimassa ihan, tullut ihan äskettäin voimaan Marinin hallituksen hienoja juttuja. Jokaiselle päiväkodille pitää tehdä yhdenvertaisuussuunnitelma päiväkodissa. Ja nyt kun kunnat on vaatineet, että puretaan normeja, niin Orpon hallitus on purkamassa tämmöisen normin, jotta ne päiväkodin ammattilaiset keskittyis lasten kanssa kasvattamiseen ja olemiseen, eikä tämmöiseen byrokraattiseen yhdenvertaisuussuunnitelmien laatimiseen. Mutta tämä on valtava ongelma aukeama tässä ja jatkossa pääkirjoituksia ja mielipidesivuja ja vaikka mitä. No sitten tässä oikeuskansleri ottaa kantaa tuota tähän palkkamallihallituksen esitysluonnokseen ja vaatii, että se pitää lähettää perustuslakivaliokuntaa. Sanokaa mulle, mitä lakia ei tänä päivänä pitäisi lähettää perustuslakivaliokuntaan. Sitten täällä on tämmöinen uutinen, hetkinen tossa. Opiskelijat tinkivät asumisesta Helsingissä voi voi niitä opiskelijoita. Nyt kun niiden opinto, anteeksi, kun nyt kun niiden asumistukietuuksia heikennetään, niin ne joutuu vähän kauemmaksi sieltä keskustasta ja vähän halvempiin asuntoihin menemään. On se niin väärin, kun veromakseen rahoilla asutaan, eikä voi asua keskustan yksiöissä. Että tämmöinen uutinen. Voi voi niitä opiskelijoita joutuvat tuolla tavan kauemmas keskustasta. No, se oli keskiviikon lehti. Tuossa näkyy olevan torstain lehti, siis viime torstain lehti, eli eilinen. Ja otetaan, mitä täällä on. No, täällä on kaikki päiväkotien byrokratia, ei ole turhaa. Tietysti Hesarin pääkirjoitus on sitä mieltä, että varmaan nämä yhdenvertaisuussuunnitelmat joka päiväkodissa pitää laatia. Mutta sitten täällä on tämmöinen, että öljy kääntyy Venezuelan kiroukseksi. Kuka on sitä mieltä? No Teivo Teivainen, vanha kaveri, professori. Öljykö se on ongelma? Jokainen tietää, että ongelma on sosialismi Venezuelassa, jos avesin aikana ja nyt Maduron varkaan aikana. Ei se öljy ole se ongelma, vaan jos olisi toimiva markkinatalous, niin kyllä siitä selviää, että on paljon öljyä. Mutta sosialismin kanssa on sitten vaikeuksia. Sitten mun piti ottaa vielä iltasanomat, eilinen iltasanomat. Ja katsoa, no mitäs täältä sitten löytyy? No, täältä löytyy tällainen uutinen, että Tampere haluaa kännykät pois oppilailta. Laki ei salli. Viime aikoina on puhuttu siitä, että voitaisiko rajoittaa kännyköiden käyttöä oppitunneilla. Jotkut luulee, että ei se vaadi mitään lainmuutoksia. Turhaan sitä poliitikot puhuu. Sen kun on tomera opettaja tai järjestyssäännöt ovat väärässä. Nykyinen laki sallii vain häiritsevään kännykän käyttöön puuttumisen, eli ei voi etukäteen järjestyssäännössä esimerkiksi määrätä, että kännykät pitää jättää lokerikkoon ö, luokan ulkopuolelle. Mutta kun ongelma on se, että kun hallitusohjelmassa sovittiin, että tämä korjataan ja annetaan kouluille paremmat mahdollisuudet rajoittaa kännykän käyttöä, niin vuodessa ei ole tapahtunut mitään, vaikka Hesarin pääkirjoittaja mielestä hallitus kiirehti liikaa. Ja yksi hidaste on ollut se, että kun tämä on semmoinen perusoikeusrajoitus, ajatelkaa, se on perusoikeusongelma, että kielletään kännyköiden käyttöä. Siihen liittyy kuulema omaisuuden suoja, sananvapaus, yksityiselämän suoja, lailla säätämisen vaatimus, siihen liittyy kansainväliset sopimukset. Tämä on aivan naurettavaa. Nämä on suorastaan idioottimaisia nämä tulkinnat. Mutta tähän tämä nykyinen doktriini on mennyt. Sanokaa, mikä ei olisi perusoikeusrajoitus. Varmaan, kun se oppilas tulee sinne kouluun mopolla ja sen pitää ajaa tien oikeita kaistaa, niin varmaan sekin on sitten perusoikeusrajoitus, kun se ei saa ihan vapaasti liikkua. Tähän asiaan kiinnitti huomiota emeritusprofessori Karlo Tuori, jonka kanssa en ollenkaan ole aina samaa mieltä näistä peruslakitulkinnoista, Mutta hän kirjoitti perustuslakivaliokunnalle jo helmikuussa vuonna 18 kun tieliikennelain yhteydessä joku yliin, joka virkemies oli nähnyt, että tässä on näitä ongelmia, kun pitää punaisissa pysähtyä ja muuta, niin hän kirjoitti näin, sitaatti, perusoikeus imperialismi, tuorin luoma termi, hän tuntee nuoruudestaan tämän Amerikan imperialismin. Perusoikeus imperialismi, perusoikeusnäkökulman liiallinen laajentaminen vaatii vaan niin kahdella suunnalla. Toisaalta siinä, että kaikessa yksityistä käyttäytymistä sääntelevässä lainsäädössä nähdään perusoikeuksien takaamien vapauksien rajoittamista, jota on arvioitava perusoikeuksien yleisten rajoittamisedellytysten kannalta. Sitaatti kiinni. Ja juuri näin nyt o opetus- ja kulttuuriministeriössä tehdään tämän kännyköiden käytön rajoittamisen kanssa. Sitä arvioidaan yleisten perusoikeuksien rajoittamisedellytysten Kannalta, koska se on mukaan perusoikeusrajoitus. No ei ole. Tämä on aivan naurettavaa. Tämä on typerää. Ei se ole mikään perusoikeusrajoitus. Ei sekään ole, että sun pitää liikenteessä ajaa oikealla kaistalla ja punaisis pysähtyä. Nyt kun mä oon nostanut esiin, että tähän liittyy tämmöistä naurettavaa perusoikeuspohdiskelua, niin jotkut luulee, että ei, kun tämä on Zyskovitsin keksimään. Jos joku teille näin väittää, niin pyytäkää mulle soittaa tai kirjoittaa. Mä lähetän evidenssiä. Sitä on paljon OKM-stä annettuja haastatteluja, oikeusemien ratkaisuja, vaikka mitä. Lopuksi sanon, kyllä se kännykkärajoitus toteutuu. Ja itse ajan sitä, että koulut saisi sitten päättää tunneilla vai välitunneillakin, rajoitetaan. Ja sitten parhaat käytännöt leviäisi, kun eri kouluissa olisi päädytty erilaisiin ratkaisuihin. Ja näin tullaan toimimaan, jotenkin rajoittamaan ja hyvä niin. Mutta se vielä kerran sanottuna, että tässä nähdään jotain perusoikeusongelmaa. Aivan käsittämätöntä, idioottimaista. Väitän, missään muualla maailman maassa, jossa on rajoitettu kännykän käyttöä kouluissa – Tällaista ongelmaa ei ole nähty. Meillä on aivan oudot tulkinnat. Ei muuta. Hyvää elokuun alkua teille kaikille. Moikka!